Loimu tarkoittaa minulle lämpöä, se tarkoittaa tunnetta, mutta samalla se tarkoittaa myös semmoista lämmintä yhdessäoloa ja sen luomaa kokonaisuutta. Loimuhan suunnitellaan ja kehitetään joka vuosi aina uudelleen. Lähtökohtana meillä kumminkin on se, että maussa korostetaan sitä paikallista pohjoista villiä raaka-ainetta, mikä sitten jalostetaan huippuunsa sinne juhlapöytään. Loimun vuosikertaa suoraan sanottuna odotetaan aina todella kovasti. Meillekin tulee todella paljon palautteita ja kyselyitä siitä, että minkälainen design meille on tulossa tai mikä maku tulee olemaan ja esityksiä siitä, että minkälaista makua halutaan. Mutta kyllä se kertoo nimenomaan siitä, että kyllä kuluttajat odottaa joka vuosi aina vesikielellä, että mikä se tämän vuoden maku ja design on. Hyvä design on sellaista, joka kertoo tarinan. Hyvä design on jotain, joka koskettaa vastaanottajaa joko fyysisesti tai tunnetasolla. Ja hyvä design on sellaista, joka jättää jäljen ja on merkityksellistä sille kokijalle. Pohjoismainen luonto näkyy loimussa yksinkertaisina linjoina, puhtaina, kaarina, pehmeänä muotokielenä. Minusta loimussa parasta on se kokonaisuus, mitä se tuo sinne joulun juhlapöytään. Ja se arvo, mitä se tuo vaikka sinne perheelle ja ystäville ja yhdessäololle. Loimussa kiteytyy kauniin suomalaisen joulun tunne. Ja mä luulen, että se on se tekijä, joka niin montaa loimun ystävää viehättää. Se on kaunis, se on maistuva, siinä on perinteitä, mutta silti siinä on jotain uutta. Ja se skandinaavisessa muotokielessään, niin se vaan koskettaa täällä sydänalassa aika monta. Loimu on kauniin joulun lämmin tunne.